Perjantai-iltapäivä. Tämä moottoriirrotus menossa. Käyn minä 5 tuntia varmaan purkana. Nyt on nuo ruiskujohot irti ja startin piuhat ja bensaputket irti tuolta. Ja lämmityslaitteelta tulevat putket ja jäähyti on irti ja laturi on irti. Ohjaustehostimen säiliö on irti ja noita putkia. Tää on irrottelemassa noita pakoputkia tuolta pakosarjosta. Pulttia sieltäkin mennä vaan poikki, vaikka induktiolämmittimille lämmitti. Siinä on kaasuvaihiri. No, pitää rälläkellä vetää sitä yksi pultti poikki ja sitten tuo liitos tuolta pohjalta. Se pitäisi tipahtaa tuo putki. Pitäisi. Sieltä varmaan joutuu tuommoisen yhden ison palakin vielä ottamaan tuolta autosta. Sitten pitäisi noihin vaihelaatikon pultteihin käsiksi, mitkä näyttää, että melko helpolla paikalla tuossa, mutta kun mikään avaa, ei siihen sovi vientymään tuon päin. Joo, pitää sitä koittoa, jos en sua sitä tässä irti tuota vaihelaatikkoa, niin moottoria irti, niin sitten se on pajahommia. Vietävä jonnekin pajalle, missä irrottaa. Hyvähän tietysti nyt on, kun moottori sopiveksi, jos sopi, niin nämä rälläköä sitten nämä kaikki paskapultit tieltä sopii rälläköityä poikki. Nämä pitäisi kans vaihtaa nuokkiin. Tämmöstä hommaa.